Tuo kyllä. Mulla on sitä vitun paskan ääret, että mä nukun enää. Alkoiko sinä pikkuhiljaa olla vähän goofy? Ne alkaa pikkuhiljaa olla goofy. Vähän goofy. Vitu hullu äijä. Oi! Oi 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 oi, konnektas. Okei. Holy shit! Vittu nytto! Vittu että naukahti. Huhhuh. Mitä vittu? Okei, toi oli nätti Danielit. Okei, okei. Okei. Ootsä juuri? No semmoses hyväs. Mä pitää olla ihan iso, sun pitää olla pohja. Sulla on 20% akku. Yeah man. Yeah man. Jos kyllä jotain, millä voi lataa sitä paskaa. Mulla on laturi, mut mulla ei oo power. Powerbankki. Ei se vittu auta mitään tässä tilanteessa. Osta on fit. Vittu. Pehmisäksyö. Pehmisäksyö. Oikeesti. Haluatko sä muistaa tai jotain? Isoa pientä. Anna vaan. Hyvin toi. Ja mennään vaan. Mitä vittua, kun tuli nokkahuilukaan. Mä käyn tämän meidän kanssa. Mä oon boostaa sut. Rampti yks läpi. Kaks useampi. Yks meillä monttu. Mennä vaan leveeks avulla. Kiva näkyy. Njäi. Otat. Ei nyt tulee hänen midiin. Oi, nyt tulee! Pihalla jengiä täkällä. Rampin läpi. Saatana, saatana, pikku saatana! Millä niinku movementilla? Se tulee sieltä! Itse voi vittu hyppää tolleen! Ihan oikeesti! Tää ei oo mikään vitun Quake tää peli, Fortnite, vittu! Tiedät sä, et sä vittu! Jos sä hyppäät näin! Et sä voi vittu! Ja vielä vikoisen puoli. Tuo vasemman varmaan. Sai bossin! Me hevenisi. Jäi. Mobiili on hevenis. No mitä näittekö nyyppäsi satan olla? Se on vanha. Vanha liippe. En tiedä menis hevenis. Vähä jakso! Sait. Joo. CT-putki, orsikoppi ja selkä. No mitä? Ai oot ollut yes. Pelaa vittu. Tuo on kyllä semmonen polke. Mitä pihinää pistaa polke. Ei saatan. Ei vittu chatti. Tiedätkö se jojo heittää tarpeeksi kovaa nyt sinne? Just tolle. Mutta RC-auto oli vitu hyvä. Toi oli kyllä. Pakitti vetä. Opetaa vitu ku vielä. Näitä huumeita mä oon vetäny äkki. Tää on kärin paska. Pystytään. Ei jaksa. Voi vittu, kaiva vähän nenää tohon. Ei saatana. Oi, tois viivat! Tosta, venää. Anna vaan! No niin, lähti! Se on mersu edes. Mitä? Ja perheen faija. No niin, soittakaa kitän! Soittakaa kitän! Ja rekkari talteen! Kato Fedu.
Kaiva kuvetta. Noin. Ei kestä vihulle. Varmasti takia, jos meni.